Melkein onnistuu. Kokeillaan vielä toinen ja tähän sitten yleisö mukaan. Rullaati, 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 rullaati. Eli joko lääkärit ovat saaneet aivan liian vähän happea tänään, taikka sitten he ovat saaneet sitä liikaa, joka tapauksessa aivan hirveän hyvin heillä ei mene. Ei heillä kuuluisikaan mennä kovin hyvin. Kaikilla muilla kuitenkin menee ja otetaan tähän sellainen operaatio, että me ruvetaan julistamaan palkintoja. Vähän eri aiheesta, en minä itse asiassa muistaisi mihin kaikki me niitä julistetaan tässä, mutta tuossa eturiveillä on erinäisiä ihmisiä erinäisten säkkien kanssa, joita me varmaankin kuullaan. Mutta koska minä olen se persona, joka on tässä edessä nyt, niin me voitaisiin varmaan aloittaa cosplaylla. Sani B-tiedoksi, jos siellä on joku kisaaja, niin älä mölöilkää kovasti, kun teidän nimi huudetaan. Ja ne ilmoittaa sitten radiopuhelimella, että se on tulossa tänne A:han hakemaan palkintoa. Cosplay, yleisöäänestyksen viralliset tulokset. Pukukisa-kategoria anime ja manga kolmantena 180 äänellä. Numero 17 Jarets Simon Gurren-Lagan. Palkintona tällä kertaa jotain täysin uniikkia, kahta samanlaista ei ole. Ruusukkeita Draconin virallisia väreissä, jokainen on erilaisen näköinen ja vain voittamalla voi tällaisen saada käsiinsä. Eli palasimme sinne linjalle, mitä Draconin palkinnoissa oli silloin 1,5 vuotta sittenkin. Otetaanpas vähän kommentteja. Kuunte minkä asiaan tällä kertaa? Emme saaneet tällä kertaa kommentteja. Otetaan aina kategoria kerrallaan voitteista sitten vielä vähän ryhmäfotoon. No niin. Meillä ei ole kakkosia, meillä on 2 ykkössiä. Se meni tasan. Laskettiin uusiksi, se meni tasan. Laskettiin 3. kerran, se meni tasan. Me uskomme, että se meni tasan. Vain 8 ääntä enemmän, eli 188 on ensinnäkin, tai laitetaan ne molemmat tähän samaan, koska molemmat voivat samalla tulla. Numerot 5 ja 16, eli Elina Pätsi ja nimimerkki Vakaneko, Nipsu ja Domo-kun. Tässä on luonnollisia syitä, miksi tämä ei ole aivan nopeaa. Missäkään tapahtumassa mä oon nähnyt tällaisen vastaavan ilmiön aiemmin. Joo. Mä en tiedä, miten mä voin ojentaa tämän objektin, mutta näin, täällä on henkinen apu. Varmasti saadaan hyvin puheliaita kommentteja molemmilta, mä en epäile sitä ollenkaan, joten mitäs nyt sulla on mielessä? Ja meidän neliskantisempi edustaja sanoo
Kissa. Elikkä tässä on meidän top 3 anime manga kategoriasta. Käyttäkää niitä salamilaitteita ja kameroita. Nyt. Kiitos. Noniin. Meillähän on tosiaan kunniamaineita sitten perästä, eli aloitetaan kuitenkin näillä, jotka minulla tässä lapulla on, niitä toisia erittäin eräs henkilö. No niin, siirrymme kategoriaan pelit. Ja tässä meillä olisi numerolla, siis kolmantena 90 äänellä, numero 40 Katriina Mahlanen, Testament Guilty Gear X2 Reload. Spekulaatioita erinäisistä asioista siinä lavalla, niin me saaneet vastausta. Mä luulen, ettei me saada vastausta nytkään, mutta olkaa hyvä. Ja miltä nyt tuntuu? Erittäin hyvä. Onko erittäin miehekäs kautta naisellinen fiilis? Miehekäs. Peli numero 2. Ääniä on tällä kertaa 206 kappaletta. Numero 39. Henniina Isoaho, Oogie Boogie Man, Kingdom Hearts. Ja me odottelemme rauhallisesti. Älä syö mua, mutta sen sijaan kerron jotain kivaa. No, musta on nyt varmaan 5000 jaettuna 100 yli kuva. Ja sehän on vain hyväksi. Elikkä päinvastoin kun järjestäjällä ei ainoastaan maine kasva, vaan kunnia myös. Siinähän on tämmöinen pieni ristiriita sitten näiden muiden osalta. Kiitos! Jostain syystä tämä havainnointi on hiukan vaikeaa. Kuinka yllättävää. No niin, pelit numero 1, vain 3 ääntä enemmän. Niitä on siis 209 kappaletta. Numero 36, Karita Mikkonen. Ei löydy sitä hahmon koko nimeä, mutta jospa sinä muistat sen varmaankin. Midna. Midna. En osaa lukea omaa käsialani ainakaan, jos se on tietokoneella kirjoitettu. Mutta voitto on ansaittu. No niin, jospa kuultaisin jotain. Kiitos äänestäneille. Se oli erittäin hyvä. Eli kategorian parhaat, olkaapa hyvä. Kiitos. Isosäkkiset voivat jäädä tähän eteenkin kyllä, jos siltä tuntuu. All right. Sitten meillä olisi vielä pari kilpailu.